Tänään meillä onkin vuorossa vähän erilaisempi kohde. Meillä on tämmöinen rivitaloyhtiö, jossa on eri kokoisia asuntoja. Tämä on rakennettu vuonna 1963. Taloyhtiössä on maalämpö. Tässä kyseisessä asunnossa on asunut 60 vuotta, eli alkuperäisasukkaat, jotka on muuttanut pois. Ja tämä on nyt täydellisesti remontoitu. Täällä on kaikki pinnat uusittu. Täällä on sähköt uusittu, putket, sekä käyttövesi- että viemäriputket uusittu. Ja tämä on tämän päivän maun ja mittapuun mukaan tehty nykyaikaiseen makuun. Tämä sopii hyvin perheasunnoksi, koska tässä asunnossa on 5 huonetta, 4 makuuhuonetta ja olohuone avokeittiö. Asunnosta löytyy myös ylellinen kylpyläosasto, tuplasuihkut, 120-senttiset laatat, poreamme ja lasiseinällä varustettu sauna. Jos tämä perheasunto kiinnostaa, ole yhteydessä Timo Nevalainen ja Top House LKV.